Korpifuras tervehdys täällä niin kuin Turun Shiftin bisnesfestivaaleilla. Ja tänään kysytään parilta henkilöltä tässä näin, että miten tauotus tämmöisessä niin kuin, tilaisuudessa niin kuin hoituu, minkälaiset niin kuin tauot on ehkä hyväksi niin kuin, tämmöisessä hektisessä mestoilla. Mites sieltä, ketäs meillä täällä on? Aloitetaan vieraista. Joo, Tuomas Salola täällä vieraana täällä, Shiftissä. Ja täytyy ihan suoraan sanoa, että tässä niin kuin itse tapahtuman aikana nämä tauotukset on ollut aika huonolla tolalla siinä mielessä, että on koko ajan hektistä, että on jotain tapaamista, jotain tämmöistä, niin ei ole. Mutta eilen illalla sitten mä pääsin tekemään tuommoisen pienen juoksulenkin, niin se on kiva se nollas hyvin päin, niin sitä tilanne mukava tulla sitä aamulla tänne taas. Loistavaa. Joo. Liikunta äärimmäisen hyvä. Se on mulle tärkeää. Joo. Mites Mikko. Mikko on ollut täällä Shiftissä uudetta vuotta peräkkäin. Ja sanotaanko näin, että vähän niin kuin aikaisemminkin, että mä oon se varsinkin tämmöisessä tilaisuudessa, kun on standille ja koko ajan sille, mistä tapahtuu ja mitä tapahtuu tehdään ja minne mennä, niin vähän tämmönen niinku suutarin lapsi, jolla on niitä kenkiä. Et vähän huonosti niinku saanut sen tavallaan sen otettuun sen hetken itselle, että pitäisi teikin. Toki on niinku nälkä tulee, niin käy syömässä, että sekin tehdään täällä aina niin tietysti verkostoituen, niin sekä ei ole semmoinen niinku vaan rauhoittava hetki. Mutta se mikä täällä on kiva, kuitenkin täällä on niinku paikan päälle tuotu semmoinen rauhoittava tuotu, tai sitten Kakolassa on semmoinen niin kuin Shiftin jätkämät rauhallinen huone. Ja sitten mikä Quiet Disco, niin kuin Silent Disco. Silent Disco, niin, joo. Käynyt testaamassa, ihan aika hauska kohdassa. Mutta käynyt ottaa kahvia ja tolta. Joo. No eli tässäkin huomataan, että ei se tauotus ole vaan niin helppo homma hoitaa. Varsinkin kun on vähän enemmän hektisyyttä, niin eli tässä on ehkä niin kuin hyvä itse kunkin aina niin kuin miettiä sitä, että mistä se työpäivä tai se sun päivä koostuu, että minkälaiset tauot sinne on sitten hyvä laittaa ja miten ne saa niin kuin järkettyä sinne. Mutta anyway. Shiftille iso kiitos. Kyllä. Hienoa, että päästi tämmönen järkkäämään. Ja ei mitään muuta kuin Cornforest kiittää teitä, Shiftia. Ja luotoa. Hei!